Jyri, siinä on Kappis ja Jyri. Tervehdys Kappa. Hello. Terve Jyri. Onko kivaa? Nie. Onko teillä hauski louhaa? On. Onks... Ihmiset on hauskoja. Onko hyvä olla Jyri? Mä menen katsoa 3. kerran Avatarin, onko kivaa? Onks järkeä? Onks se nyt En mä tiedä. Se on tällä kertaa 3D, mä oon nähnyt 2 kertaa 2D:nä. Eli 3D. Eli me saadaan semmoset hassut kuvat. Joo, ja mä laitan... Ei, mut mä... No kun ne on semmoset muoviset. Pitää antaa takas. No mä laitoin piilarit sen takia, niin mä näytän niin stylilta. Mä näytän niin mahtavalta. Vai mitä? Snorlax. Nukutta sinä. Älä... Mä suosittelen, että sä nuolet sitä Karloa sylkäsystä siihen ihan sikauseen. Mä oon syönyt tätä. Tuon kännykkää sylkäsys tohon ihan sikauseen. Ehkä se on kuivunut. Ehkä Kappa tykkää neekereistä. Meidän bussikuski oli neekeri tänään. Älä olet rasisti. Miten niin? Sinä olet negridi. Meillä oli hyvä keskustelu Simpanssin Makea molen kanssa siitä, että jos sataisi lihapullia. Ai sen leffan takia. No joo, se on outo. Ai niin, Darren Shanista tulee leffa, se on hyvä leffa. Mikä? Darren Shan, se on hyvä kirjasarja, kertoo sun vampyyreistä. Se ei oo Twilight, se on parempi kuin Twilight. Mä suosittelen sitä enemmän kuin Twilightia. No, miksi sä suosittelisit Twilightia? Kuka suosittelisi Twilightia? No niin. No joku tyttö, koska... Tytöt ja homot tyyli suosittelee Twilightia. 99,99% Twilightin faneista on tyttöjä, jotka on vaan rakastunut Edward Culleniin, Robert Pattinsoniin. Sonin geitä. Siis sit ne loput prosentit. On mole. Eli Joel. Niin on mole. Joka on kans rakastunut Robert Pattinsoniin. No ei, kun se on rakastunut Megan Foxiin. No mut se on aika hottiksen näköinen. Jyri on ihastunut Megan Foxiin. Megan Foxin leffassa. Eikö se mukaan? Se on Transformers. Niin. Se on Transformers. Transformers. Lol, Jyri on rakastunut Megan Foxiin. No mitä mä vaan sanoin, että se on hyvän näköinen. Ei, kun mä sanoin, että... What? Mitä nyt selität? Ei, kun mä sanoin, että ne loput pojat molen lisäksi on ihastunut johonkin Megan Foxiin. No. Sekin terve. Ai niin, ja mitä mä muka kämppäsin? No, sieltä parvekkeella saatana. Jos me pelataan 1 vastaan 1 semmosella medium-kokoisella kentällä, sä istut jossain nurkassa ja mä juoksentelen siellä koko ajan ympäri, niin mitä sä luulet, mitä sit matsista tulee? Miten niin? Mä liikuin siellä tyyli. Älä selitä! Liikuin. Makaa siellä nurkassa. No silloin kun mä G18 tähtää koko ajan siellä ovesta, kun mä tuun niin, silloin kun mä tiesin, että missä olit, silloin mä pysyin paikallani, mut silloin kun mä en tiennyt, missä sä olit koko ajan siellä ylhäällä. Enkä ollut. Olithan. Enkä ollut. Koska mä tapoit sit 4 kertaa ja jokaisen 4 kerran sä olit menossa ylös tai ylhäällä. Sun naamus oli ylhäällä, kun sua teki. Kappa. Älä raiskaa mun kameraa. Pane sitä objektiiviin. Älä. Nekeri. Ai niin se menee rikki.